Nyt kopioidaan Rustic 1 kakkoseen kappale ja Rubenki 3 neloseen kappale ratoineen. Eli tää oli tilanne. Niin mennään nyt homeen ja ottaa machine setup. Sanotaan, että tää workpiece tässä kopioidaan ja pannaan tähän kakkoseen vasta. Sanotaan OK. Sitten mennään machine setupiin. Jätetään tää kappale 2. Tähän vasta. Nyt meillä on 2, 2 ja 1 ja 2. Näin niin. Täällä me sanotaan OK. Meillä on kappaleetsiä. Meillä on tää program tässä olemassa. Mulla on home valikossa. Niin. Pitäisikö mun sanoa ripin all? Ei. Sanotaan ripin all, niin tää vaan rakentaa kaikki uudestaan nykyjärjestys. Ja otetaan vielä Optimize Program. Nyt jos mennään simuloimaan vähän hitaamalla. Tää lähtee liikkeelle lisää jaisteeksi tuon. Sitten 3, 4, viimeksi tuon. Joku logiikka siinä on. Ja voidaan tässä tapauksessa tämä siirtää tuohon. Käsittääkseni, jos nyt mennään simuloimaan, niin se ajaistaks tuon ja hänen ja menee. Voi olla, että äsken oli nopeampi, kun minun käsi puuttuu, mutta tässä pystyy käsilasken. Yksi tulee takaisin tähän tekee, että itse päätellä lyhyemmän järjestyksensä. Ja mennään vähän eteenpäin, mitä pitäisi mennä aika loogisesti. Sitten siinä on taskujyrsinnät. Toi. No ehkä vähän liian vauhti. Toi. Ja hientokoneistukset. Siis teki niin kun se katsoi, että hän tulee tuolta päin, niin nopeampi. Tehdään 2 ekana, sitten vasta 1. Ja. Sitten mulla on toi pituus väärin. Nyt korjata. Sitten ajetaan upotukset. Sitten mennään tekemään niin, repairing, eli sajaa tuon reuna. No, mennäänpäs nyt hiljaa. Vähän nopeampaa. Toi. Toi tossa. No, se tekee 3. Eli, pysäytään hetkeksi. Jos tosiaan tohon. Eli tohon. Onks tää nyt part 1, 2. Part 1, toi on part 2, 2. Eli jos nyt katsotaan
Tää on pelkästään tää. Sä jaat ton. Tuon. En tiedä, onko tää nopeampi automatiikka, mutta ainakin mä pystyn käsi räpläämään sitä. Mä olen suhteellisen tyytyväinen, niin nyt mä sanoin, että mä haluan tästä NC-koodin. Ja se tapahtuu niin, että painan NC-koodin. Ja mulla on tässä hanssin koodia, jos mulla olisi joku toinen kone. Mä voin vaihtaa konetta, mä pystyn siirtämään koneesta toiseen päin. Silloin se toki ottaa huomioon niin koneen geometria, että siellä voi olla tarjouksia. Mutta tässä on myöskin mahdollista MC-koodiin, että ei vaan MC-koodi, niin eipäs osaa käyttää tätä vielä, mutta en mä pysty myöskin splittaamaan koneelle, mä voin pätkiä tän eri äänseudessa, jos mulla muisti loppuu kesken. Ja sitten lopuksi vielä niin tärkein asia. Eli kappale valmis. Ups. Eli kirjoitusvirhe tuli. Kiitoksia kaikille.